Moikka kaikki! Tää on jo kolmas kerta, kun mä kuvaan tämän saman videon. Tää on mennyt pieleen niin monta kertaa, eli 3 kertaa on mennyt pieleen. Tai 2 oikeastaan. Niin olisiko tää 3 sitten se ratkaiseva. Niin kumminkin tää laatu on huono, koska mulla ei ole editointiohjelmaa koneessa vielä. Ja mulla ei ole vielä kameraa, koska se on rikki. Mä kuvaan puhelimella. Tässä on niin huono laatu siksi. Ja se, mitä mä kerron, on se, että mä olin Ruotsissa pari päivää sitten. Ja tai oikeastaan päivä sitten. Ostin sieltä kaikkia tuliaisia. Niin mä esittelen nyt vähän niitä. Ja. No joo, kokeillaan saada nyt esiteltyä teille. Joo, eli ensimmäisenä Toblerone tämmönen turkoosin värinen paketti. Tää on aika hyvä. Tää on tämmöstä niin kuin pähkinää. Ostin ihan kuukeeksi vaan yhden. Seuraavana on Juicy Fruit. Tämmönen paketti, missä on tämmösiä 3 tällaista. Missä on 15 tommoista levyä. Se on hyvä. Sitten on vielä 2 tämmöstä tuubia. Mä ostin se tulee 6 tämmöstä tuubia. Ja sen tein paketin. Että sekin on ihan jees. Sitten tulee, ostin Skittlesia 400 grammaa. Ollaan hyviä. Sitten on sokeriviinikumit 800 grammaa. Vähän viinikumia, mitkä on sokerissa, on hyvin. Todella 6 € boksi. Sitten Spring Aqua, tämmönen hiilihapollinen lähdevesi. Ketä ne onkaan? En mä tiedä. Ootas nyt. Näitä mä en oo ainakaan nähnyt Suomessa missään, että tää saattaa olla tehty jotain laivakamaa. Niin tää on hyvä. 1,50 € pullo musta. Tää on semmoista. Sitten käviteltiin Hollisterin liikkeessä. Jees. Ostin paitoja, se oli Summersalet. Oli -50 melkein kaikki tavarat ja siellä sitten käytiin vähän shoppailemassa ja oikein kauan. Mulla on kai 2 teepaitaa, 1 huppari. Kai. Joo, oli kyllä niin jees. Ja kasinolla oltiin aika paljon. Siellä oli joukkuekaverit. Voisin kyllä tämänkin osana, en muista. Mutta siellä kumminkin joukkuekaverit oli siellä samassa laivassa. Pelailtiin sitten kasinolla ja se on niin kiva oikeesti. Mutta Lister California. Mutta kuitenkin niin. Mä en jaksa enää tehdä tätä videoa, että tästä tuli niin pitkää tälleen. Ja sitten muutos vielä. Siitä lähellä on se. Tai itse asiassa ei. Se on sellainen, siis Tax Free tossa on 1,20 € maksavan tölki. Se on semmonen limpparikone. Mä en tiennyt, että siitä tulee tölkkejä. Mä luulin, että se tulee 0,5 litran pulloa. Mutta sit mä pistin sen 2 € ja sieltä tuli tölkki. Fuck. Ei kun ihan oikeesti, kun siis se on 80 senttiä halvemmalla, jos olisin mennyt vaan Tax Free. Mutta nämä kaikki kamat löytyi Tax Freesta ja maksoi jotain 20. En mä tiedä. Hollisteri maksoi 100. Siis mun ja mun pikkuveljen kaikki. Siellä oli kai huppari ja teepaita ja mulla oli huppari, teepaita ja toinen teepaita.
Eli saatasen maksoi niin kuin 2 huppari, 2 teepaitaa. 10 sai teepaitoja. Joo, mutta mä aion alkaa nyt lopetteleen tätä. Mä skuuttaamaan pihalle. Ja niistä skuuttivideoista, jos mä tämänkin sanoin, en mä tiedä. Niin skuuttivideoita rupeaa tulemaan tänään kai. Tästä videosta lähtien. Kun me vaan ehditään sitten editoimaan ne. Mutta ei kai tässä muuta kuin se on nyt moro!